Moi! Me haluttiin tulla kertomaan teille tälle ennen kesälomalla lähtöä, että jatkossa Salatut elämät-sarjan ekstrasisältöjen julkaisu painottuu MTV-palveluun. Kaikki vanhat videot säilyy tällä YouTube-kanavalla, mutta tästä eteenpäin trailereita ja viikon kurkistuksia lukuun ottamatta kaikki uusi sisältö ilmestyy MTV-palvelun puolelle. Toivottavasti me nähdään sitten siellä jatkossa ja ihanaa kesää kaikille. Hei hei! Moi moi!